Tervehdys taas kaikille. Miettikää, että Jusu on tänään hereillä ihmisten aikaan. Mun tietokonesetup kuvaa aikakausia mun elämästä. On olemassa Jusu, jolla ei ollut 144 Hz näyttöä. Tässä ei ole vielä nettiä. Mä tarvitsin sellaisen lanipiuhan. Ja sitten Jusu, jolla sellainen on. Mä oon datanut. Tänään me siis katsellaan kaikkia näitä aikakausia, koska jostain syystä mä oon kuvannut niin kuin miljoona setup-videoa. Tää ensimmäinen setup on tyyli vuodelta 2015 tai jotain. Sen mä muistan, että mä olin vielä yläasteella, ja mä pelasin oikeastaan vaan CSGOta ja TF2sta tommosella ihan jumalattoman hikisellä HP:n pöytäkoneella, johon ei saanut edes kahta näyttöä kiinni. Tässä on pyhin. Nää on kyniä, lyijykyniä. Voit myöntää kommentoissa ihan vapaa. Jos et olisi itse tajunnut näiden olevan lyijykyniä. Tässä on Logitechin G105. Tämä näppäimistö kesti hyvin pitkään. Mä vaihdoin sen sitten aikanaan pois mekaanisen näppäimistön tieltä. By the way, kaikki joilla on ollut joku sama näppäimistö tai hiiri, voitte kertoa siitä kommenteissa. Olisi aika eeppistä. Vain True OG:t muistaa ajan, kun kaikilla oli 750 Ti niiden koneessa kiinni. Paitsi mulla. Mulla oli 770. Kun mä painan tota... Tulee Windows-näppäin niin kuin normaali, tai Windows-palikko, mutta jos mä painan tota, eli pelitilan päälle, sitä ei tuu sinne. Tämä oli siis kaunista aikaa, kun se, että näppäimistöstä saa Windows-napin lukittua, oli vielä hieno uusi ominaisuus. Tosin tähän aikaan se oli aavistuksen tärkeämpää kuin nykyään, koska jos mä vahingossa pienensin jonkun pelin, niin tuolla HP:n perunalla kesti joku 20 vuotta avata se uudestaan. Sit mulla on Hartwall Jaffa-pullo, tätä juodaan, mä ostin tän Sivasta. Jonin kanssa. Siitä tietää, että kyseessä on vanha video, kun Jaffa oli ostettu Sivasta Jonin kanssa. Rip Siva. Puhelin Samsung Galaxy S3 4G. Tää on siis tosi mahtava puhelin. Muistatteko sen ajan, kun kaikilla oli yläasteella joku parin sadan euron Samsungin peruna? Oikeestihan toi oli tosi huono puhelin, mutta se oli paras, mitä mulla oli siihen mennessä ollut. Muistatteko, kun yrititte niillä Samsungin perunoilla jollakin tyyliin Thread Plusalla tai jotain avata Snapchatin ja sitten se lagas aivan jumalattomasti koko ajan? Ben Geen 16/9, siis Full HD-näyttö. Miettikää, että mulla on toi täsmälleen sama näyttö vieläkin käytössä. Siihen on tässä vuosien varrella kaatunut monet vedet, ja se on tiputettu varmaan miljoona kertaa. Mutta ei se vaan hajo. Toi virtanappi on vaan vähän romuna, kun sitä pitää aina painaa monta kertaa, että näyttö käynnistyy, mutta ei se haittaa. Razer Kraken Pro, vihreä malli. Koska silloin kun mä ostin nää, niin ei ollut vielä niitä neoneita. Mennään tänne kaikista mahtavimpaan. Eli täällä on mun HP Pro. Tähän olisi tarkoitus ostaa lisää uusia osia. Tässä on tää mun toimistotuoli. Tämmönen ihana punainen. Tältä siis näytti ensimmäinen setup, mistä mulla on videota. Tää oli myös mun ensimmäinen oma tietokone, jossa ei yhtä tänin antamaa läppäriä lasketa. Siihen oli kaatunut päälle päärynämehua, joten aina välillä se rupesi lagaamaan ihan hirveesti, ja sillä kuvatut videot näytti about tältä. Moro! Jusu tässä. Mä en nyt eskele vähän tätä uutta konetta. Tämä pitäisi olla ihan hyvä uusi kone. Ihan tehokasin. Jos sanotu, sä oot häpyä siitä. Mutta kiitos. Ja pitää mä hiiän päivänä. Ruokaa. Seuraavaksi on vuorossa setup pari vuotta ajassa eteenpäin. Tää on suurin piirtein vuodelta 2017. Tässä vaiheessa mä asuin eri paikassa ja mulla oli ihan eri tietokone käytössä. Siinä on mun sänky. Mä nukun nykyään sängyllä. Tässä on sohva. Siinä on mun pöytä. Tästä voi säätää noita valoja. Joo. Razer Detector Chroma. Razer Black Vidovi. Sitten tässä on paska Benkuun 60 Hz näyttö, minkä mä ostin kympillä. Siellä on hieno Discord-servu. Jos te ootte nopeita, te pääsette tänne. Se linkki on pup. Noniin, okei, hyvä. Okei, ei tarvi olla edes enää nopea. Sama servo on vieläkin olemassa, ja deskissä on linkki. Tietokone niin nopeasti kuin mä pystyn. 650 W power supply, kotelo on Corsair joku. Näytti se on GeForce GTX 77, mulla on 8 GB RAMia, prosessori on AMD FX8350, sit mulla on 1 SSD ja 3 kovalevyä. Loput kai löytyy deskistä, jos tossa on vielä jotain. Täällä mä syön, täällä mä pilaan. Tässä vaiheessa huoneen siistinä pitäminen ei ollut vielä auennut mulle konseptina. Ainakin tässä videolla oli aika nopea huoneen läpikäyminen. Seuraavassa videossa me ollaan vieläkin samassa huoneessa, mutta setup on parantunut huomattavasti. Tää on siis vuodelta 2018. Tässä on sänky, minkä ostin. Itse asiassa mä ostin kyllä tän kaiken omalla rahalla. Paitsi ton sohvan. Jaffa peitto, mikä on tullut. Mä hukkasin mun Jaffa tyyny lakanet, niin täällä on tämmöset sydänjutut. Mä hukkasin myöhemmin myös nuo Jaffa peiton päällysjutut, ja mua harmittaa, nimittäin ne maksaa aika paljon. Sitten vau, sängyn päässä on, mikä se oli, 50-tuumainen televisio. Vau, 4K, 50
tuommoinen, vau, wow, se on televisio, sit voi laittaa Netflixin pyörimään. Jonkin aikaa myöhemmin mä tiputin ton television mun tuolin selkänojalla. Ja mä voin sanoa, että harmittaa kyllä suuresti vieläkin. Tosta oli niin kiva pelata ja katsoa Niilo22:n uusin video joka aamu. Jos joku haluu vaahtokarkkeja tai brownieita, niin täältä saa. Ja sit täällä on aina jääkylmää eijässä. Olis varmaan noin 15 tippat ja yksi, joka meni pöydälle. Joka tippa on kato otettava, ettei. Wow. OMG, siinä on tietokone. Tässä meillä on sama tuoli, mikä on Mevledillä ja Juha, ei kun Juha Place, kun Edgepeaksillä kai. Tässä meillä on halpa mikki, jonka mä ostin joskus, kun mä olin 13. Blue Snowball, wow. Meillä on BenQ XL 2411, 144-hertsinen 1080p-näyttö. Meillä on BenQ:n joku halppisnäyttö. Täällä on mun Razer Kraken Pro, jotka on liian pienet mun jättikorville. Silloin kun tää video oli kuvattu, mä olin alkanut saamaan ekaa kertaan YouTubesta ees jonkin verran omaa rahaa. Ja se kyllä näkyy. Mä olin heti tuhlannut kaikki rahat 144-hertsiseen näyttöön, telkkariin, pelituoliin, parisänkyyn, jne. Se on siinä, miksi ketään kiinnostaa. Mut hei. Free money. Seuraava setup on uusin ja videon viimeinen. Viimein oli ostettu kunnollinen pöytä ja mikrofoni sekä huoneessa oli jopa siivottu hieman ennen videon kuvaamista. Tässä on mun mikrofoni, johon kamera voisi tarkentaa. Hallo veli. Veli, mitä sä teet veli? Se on Rode NT-USB, joka on jossain 30 standissa, jolla meni varmaan epäironisesti joku 3 kuukautta tulla mun kämppää verkkokaupasta. Niille ei ollut niitä varastossa. Siinä meillä on Alco Racing tuoli, minkä tyyny tulee olemaan ikuisesti väärinpäin. Ihan vaan, että kaikkia. Tuolla on se televisio, minkä mä varastin siinä videossa, kun äiti tuli rageemaan, kun mä varastin television. Rauha. Anna tänne se. Tässä on Death Adder Elite. Mulla oli ennen tätä, mulla oli se paska Razer-hiiri, mä en muista mikä sen nimi on. Sitten mulla oli Death Adder Chroma, se hajos. Mulla oli Death Adder Elite, se hajos. Ja sit mä ostin taas tämmösen, koska tää on vaan mukava hiiri. By the way, toikin hiiri hajos. Että älkää ostelko niitä Razerin hiiriä. Mä tradesin tän 5 € K-City Marketin lahjakorttiin Arsin kanssa. Tässä on mun OnePlus 7 T. Tässä on MX40. Nää on ollut ihan jees. Mulla on niin isot korvat, että on vaikea löytää kuulokkeet, mitkä ei satu. Siellä on pölyinen vakiokuuleri. Siellä on tosiaan Ryzen 5600, se normi. Mä ostin sen silloin, kun ei ollut vielä tullut 2000-tonnisarjasta, 2000-kakkossarjasta. Tää on muuten ihan retin pöly. Siellä on RTX 260 Super. Siinä on RGB. Tuollakin on vähän RGBtä. Tuollakin on RGBtä. Siellä on SSDtä. Niin kovalevyjä. Siinä se hurisuttaa 16 gigaa ramia. Ja niinku medium. Tässä oli Jusun setupit pitkin aikoja videost vadoust. Jos tykkäsit videost vadoust, niin tykkää videost vadoust. Ja en mä tiedä, nähdään ehkä joskus, ehkä ei nähdä. Moikka! Hiljainen hetki, että 8 min täyteen.